Tervetuloa tähän kirkastusjuhlien illan raamattu tuntiin, joka on saanut nimekseen Avuksesi huuda minua. Ja se on oikeastaan jatkumoa tämän iltapäivän ohjelmille, jossa meidän työntekijämme ovat kertoneet heille rakkaista psalmeista ja jakaneet niistä opetusta. Tämähän kohta on myöskin eräästä psalmista, mutta ennen kuin mennään siihen, muistatko lapsuutesi puhelinnumeroa? Siis joskus silloin, kun olet ollut siis kauan sitten. Ja minä nimittäin muistan, silloin kun mä oon ollut alle kouluikäinen, niin opettelin sen. Se numero oli 6715. No sitten me muutettiin Ikaalisissa sillä tavalla sinne Ikaalisten keskustaan, että meillä myös puhelinnumero muuttui. Sitten siitä tuli 6140. Ja oli kauhean jännää, kun yhden mun kaverin numero muuten oli 6139. Se oli hassu sattuma. Ja mä muistan edelleen. Mutta mitä tämä onkaan tehnyt, tämä kännykkäaika näille puhelinnumeroille? Niistä on tullut tavattoman pitkiä numerosarjoja. Ja kuka nyt muistaa ulkoa numeronsa? Hyvä jos nyt, tai numeronsa ehkä voi juuri ja juuri muistaa, mutta muistatpa jonkun toisen kännykkänumero. Tai kolmannen tai neljännen. Ihan mahdotonta. Ja sen takia meillä on ne pikavalinnat, mutta jotakin on tapahtunut. Mutta tämä psalmi, johon tämä liittyy, niin tästä kohdasta jakeestahan on sanottu, että se on Jumalan puhelinnumero. Psalmi 50 jae 15. Tämä ajatus, avuksesi huuda minua. Niin kun lähdin vähän avaamaan noiden sanojen taustaa, mitä tuossa jakeessa on, niin olinkin vähän yllätysten äärellä. Jos ajattelee sitä, että et huuda minua avuksi, eli huuda minua nimeltä avuksi, niin siinähän puhutaan jo tietyllä lailla sisäänkirjoitetusti suhteesta. Mutta me tiedämme sen, että Vanhan testamentin aikana Jumalan nimi oli sellainen, jota ei lausuttu. Muistat kenties sen, kun Mooses oli siellä paimenessa ja sitten oli se palava pensas ja Jumala alkoi sen palavan pensaan äärelle, kun Mooses tuli, niin Jumala alkoi puhua hänelle. Antoi tehtävän ja sanoi, että kuule, nyt olisi semmoinen homma, että pitäisi hoitaa tämä minun kansani pois sieltä Egyptistä. Ja Mooses esteli, muistamme varmaan senkin, ja sanoi, että no ei minusta ole tähän hommaan. Ja sitten käytiin semmoista pientä painia siinä, että miten se nyt olikaan. Ja Jumala sitten sanoi, että kyllä se nyt on sun homma, että ei mitään muuta kuin nyt vaan menet. Ja siinä yhteydessä Mooses kysyy, että okei, kun mä menen sinne maamiesteni luokse ja rupean kertomaan tästä, niin mitä mä sanon, kuka minut on lähettänyt, mikä on sinun nimesi? Ja Jumala vastaa omaksi nimekseen, minä olen. Minä olen. Vuosia sitten, siitä on itse asiassa jo yli parikymmentä vuotta, kun olin Amerikassa. Joskus tämän tarinan kertonutkin näillä kirkastusjuhlilla. Olin Amerikassa tutustumassa kristilliseen toipumustyöhön. Siellä hän vei meidät yhteen tällaiseen kritoryhmään, vertaisryhmään. Ja muistan, kun mä säikähdin, se oli nimittäin ryhmä, johon Ron oli pyytänyt, että me voidaan tulla, kysynyt ryhmän jäseniltä, niin kuin aina tämmöisessä tilanteessa tietenkin pitää tehdä. Ja hän kyllä oli sanonut näin, että se on miesten ryhmä, mutta ei se ole mikään ongelma, että tuutte sinne seuraamaan niin kuin sitä hetkeksi aikaa. No, me mennään sinne sisään. Ja hyvänen aika. Siis siellä on sellaisia miehiä, jotka oli ihan, niin kuin sanotaan, kaapin kokoisia, siis sellaisia lihaksikkaita, partaisia, tatuoituja. Ja heistä näki, että he on eläneet rankkaa elämää. Ja mä ajattelin, että voi hyvänen aika, että miten ihmeessä, niin kuin, mitä tästä nyt tulee. Kaksi suomalaista naista tulee tähän ja miten tämä niin kuin menee eteenpäin. Tiedättekö, se oli tosi koskettava tilanne.
kun he kertoi siellä jako toisillensa sitä, mitä Jumala on heissä tehnyt, niitä kipuja, mitkä he on joutuneet kohtaan ja miten he on elämässä yrittäneet selviytyä eteenpäin ja miten merkityksellistä on ollut se ryhmä, se ryhmän tuki ja se, että siihen ryhmään aina liittyy se, että sen viikon väliajan, kun ryhmä kokoontuu, niin aina vuorollaan jokainen saa rukoilla toisensa puolessa sen viikon aikana. Mä muistan, miten mä siellä katselin sitä sit jossain vaiheessa sitä huonetta vähän ympäriltäni siinä ja mun katseeni kiinnittyi yhteen julisteeseen, joka siellä oli. Ja siinä julisteessa sen idea oli se, että siinä Jumala sanoo, minun nimeni on Minä olen. Ja sit se jatkuu se teksti suurin piirtein näin. Itse asiassa mä ostin sellaisen julisteen, löysin sieltä yhdestä kristillisestä kirjakaupasta, ostin sen seinälleni. Minun nimeni ei ole Minä olin, koska minä en jäänyt sinun menneisyyteesi. Ja minun nimeni ei ole Minä tulen olemaan, koska minä en ole mennyt jo sinun tulevaisuuteesi. Minun nimeni on Minä olen, koska minä olen tässä sinun kanssasi. Mä laitoin sen työhuoneeni seinälle, kun tultiin siltä Amerikan reissulta. Minä olen on Jumalan nimenä äärettömän vahva viesti meille. Ja jännä on se, että Jeesus käytti tuota samaa nimeä. Ja siitähän sitten fariseukset kirjanoppineet hermostu, kun Jeesus käytti tätä ego, eimi, ilmaisua itsestään ja liitti siihen aina jonkin vertauskuvan. Jeesushan opetti paljon vertauksilla. Hän sanoi, minä olen se hyvä paimen. Tai hän sanoi, minä olen elämän leipä. Minä olen maailman valo. Mutta oikeastaan vielä tärkeämpää kuin se, että Jeesus käytti näitä vertauksia, ne on tosi tärkeitä. Ja mä haastan sua vähän miettimäänkin sitä, että mitä sinulle nämä Jeesuksen vertaukset, minä olen, nämä eri sanat, mitä ne tänään sinulle merkitsee? Mitä sinulle merkitsee se, että Jeesus sanoi esimerkiksi olevansa elämän leipä? Mutta ehkä vielä tärkeämpää on se, että Jeesus antoi Jumalalle nimen. Hän sanoi, kun rukoilette, sanokaa te näin, Isä meidän. Hän antoi uuden nimen. Me saamme kutsua Jumalaa isäksi. Ja se on aivan mieletön etuoikeus, koska se, joka saa sanoa Jumalaa isäksi, saa silloin myös ajatella olevansa lapsi, isän lapsi. Ja siihen liittyy myös tämä ajatus siitä, mitä tämä psalmin sana sanoo, huuda minua avuksi. Ja jos me ajatellaan tätä garaa-verbiä siinä huutamisessa, eli huudan nimeltä, niin sehän tarkoittaa se, että voi huutaa jotakuta nimeltä, että siis mä tiedän hänet ja että meillä on joku ikään kuin joku suhde, joka niin kuin antaa mulle luvan käyttää sitä nimeä. Ja toisaalta se liittyy myös ajatukseen kohtaamisesta. Tämä ajatus kohtaamisesta, joka liittyy tähän garaa-verbiin, kun me huudamme nimeltä, niin se liittyy samalla myöskin jotenkin mun mielestäni Jeesuksen elämään. Jos me katsotaan evankeliumeita, niin siellähän Jeesus kohtasi lukemattoman määrän ihmisiä. Ja siis nimenomaan kohtasi heidät. Ja ne ihmiset ei aina välttämättä edes niin kuin, ei pinnalta nähnyt sitä, että he olisivat jotenkin olleet hädässä. He varmaan sisimmältään sen tiesivät. Mutta kun Jeesus kohtasi, niin tapahtui jotain ihmeellistä. Se meni niin kuin nykyään sanotaan sillä lailla, että joku asia menee ihon alle. Se Jeesuksen kohtaaminen meni ihon alle. Ajattelepa esimerkiksi Sakkeusta. Hän halusi nähdä Jeesuksen. Hänellä oli joku kiinnostus. Ja Jeesus pysähtyi sen puun juurelle, missä Sakkeus oli piilossa. Hän halusi nähdä, mutta ei niinkään tulla nähdyksi, vaikka hän tiesi, että hänellä oli sydämessään kaipaus. Ja mitä sitten tapahtui?
Jeesus pysähtyy ja sanoo, että Sakkeus, tänä iltana mä tuun sun luokses kylään. Ja mitä tapahtuu illalla? Kaiken sen yhteisen ruokailun jälkeen Sakkeus nousee ja sanoo, että mä haluan korvata kaiken sen väärän, mitä mä oon tehnyt. Mä haluan maksaa takaisin niille ihmisille, joilta mä oon ryöstänyt tässä asemassani, missä mä oon ollut publikaanien esimiehenä. Mä haluan maksaa nelinkertaisesti takaisin. Ja jotakin siis muuttuu. Jotakin muuttuu siinä kohtaamisessa. Yksi sykähdyttävimpiä kohtaamisia on se, ja siinä oli todellinen hätä, verenvuototautia sairastanut nainen kohtaa Jeesuksen. Hänkään ei halunnut kohdata, koska hän halusi tulla salaa. Hänestä kerrotaan traaginen tarina, että hän ei ollut saanut keneltäkään apua. Ja sitten hän tulee vielä takapäin, koskettaa Jeesuksen viitan tupsua. Viime syksynä mä olin Israelissa Tuikkasen Timo ja Kaisan kanssa vetämässä matkaa. Se oli upea matka ja meillä oli mahdollisuus käydä Magdalassa, Magdalan kylässä. Ja siellä on kirkko, jonka kellarissa, kryptassa, on kuva tästä verenvuototautia sairastavan naisen ja Jeesuksen kohtaamisesta. Se on äärettömän pysäyttävä. Sen nimi on Encounter, eli kohtaaminen. Ja siinä on itse asiassa kuvattuna siis tosi isosti jalat, jotka ovat sandaaleissa, useimmat jalat. Ja siis niitä ihmisiä ei näy. Näkyy ainoastaan ne jalat. Ja näkyy ne vaatteiden liepeet siellä. Se on ihan niin kuin joku olisi polvistunut ja ottanut sieltä alhaalta kuvan. Ja sitten siellä näkyy käsi, joka ojentuu tällä tavalla kohti sitä Jeesuksen viitan reunaa. Se on todella koskettava ja erinomainen kuva siitä kohtaamisesta. Kun Jeesus opetti, rukoilkaa te näin, niin siinä samalla hän opetti rukoilemaan, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja se on jotakin samankaltaista, huuda minua avuksi hädän päivänä. Siis sitä, että Jumalan läsnäolo, Jumalan valtakunta saa tulla todeksi minun elämässäni. Sitä se rukous tarkoittaa. Ja siihen sisältyy myöskin se hätä, joka meillä kenties on. Tästä isästä pari ajatusta vielä. Sitten on muutama vuosi aikaa, olisikohan kolmisen vuotta, kun Tureenin Lauri, erinomainen raamattuopettaja, oli täällä kirkastusjuhlilla mukana. Ja hän opetti yhdestä sanasta, johon mäkin olin törmännyt. Ja se sana on pareesia. Pareesia, joka ilmenee muutaman kerran tuolla Uuden testamentin puolella. Ja se liittyy myöskin tähän teemaan huuda avuksi. Sen tähden, että se kuvaa sitä, että miten me tohdimme, millä tavalla me huudamme avuksi. Ja mä otan pari kohtaa täältä, missä se pareesia-sana tulee esille. Efesolaiskirjan luvussa 3, jakeessa 12 sanotaan näin, että Kristuksen omina ja häneen uskoen voimme rohkeasti ja luottavaisina lähestyä Jumalaa. Se pareesia tarkoittaa nimenomaan sitä, että me voimme rohkeasti lähestyä. Että me voimme avoimesti lähestyä. Me voimme lähestyä ilman pelkoa. Otetaanpa toinen kohta hebrealaiskirjeen 4. luvusta. Ja siellä tämä tulee erittäin hyvin myöskin esille. 4. luvun viimeinen jae 16. Astukaamme sen tähden rohkeasti armon valtaistuimen eteen, jotta saisimme armoa ja laupeutta, löytäisimme avun silloin, kun tarvitsemme. Astukaamme sen tähden rohkeasti. Jälleen kerran se sama sana pareesia. Ja varmemmaksi vakuudeksi sieltä 10. luvusta vielä jae 19. Veljet, meillä on siis täysi oikeus astua sisälle kaikkein pyhimpään, koska Jeesus on uhrannut verensä
ja näin avannut meille uuden elämään vievän tien. Ja jälleen tässä sanotaan, että meillä on oikeus, mutta siinä on se sama sana paresia. Eli että me voimme rohkeasti, luottavaisesti. Ja tiedättekö mitä, Johannes tätä sanaa sitten vasta viljeleekin. Hän tuntuu jotenkin aivan ihastuneen tähän sanaan. Mä otan vielä pari esimerkkiä. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä, toisessa luvussa, jakeessa 28, Johannes kirjoittaa näin. Niin lapseni, pysykää Kristuksessa, jotta hänen ilmestyessään voimme astua rohkeasti esiin, emmekä joudu häveten väistymään hänen luotaan, kun hän saapuu. Jälleen kerran, rohkeasti, avoimesti, luottavaisesti. Ja vielä yksi kohta, yksi lempikohdistani, saman kirjeen 4. luvussa, jae 17. Jumalan rakkaus on saavuttanut meissä täyttymyksensä, kun me tuomion päivänä astumme rohkeasti esiin. Sellainen kuin Jeesus on, sellaisia olemme mekin tässä maailmassa. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Siis toisin sanoen, meidän ei tarvitse pelätä Jumalan eteen tulemista tuomiopäivänä. Sitä tarkoittaa myöskin se paresia. Me saadaan luottavaisesti tulla siihen, hänen eteensä, Jeesuksen tähden. Ja tämä tarkoittaa juuri sitä, että myöskin, että me saamme luottavaisesti huutaa häntä avuksi. Ja sitten mennään tuohon sanaan, siihen lupaukseen, joka liittyy siihen, että mitä tapahtuu, kun me huudamme avuksi. Täällä on lupaus. Minä pelastan sinut ja sinä kunnioitat minua. Tuo pelastaa, se on verbi haalas, joka itse asiassa siihen liittyy tavallaan se kuva ja ajatus. Minä vedän sinut pois. Siis pelastan niin kuin vetämällä pois jostakin. Ja mä ajattelen, että eikö usein on niin, että kun meidän on elämässä jotain hankaluuksia ja vaikeuksia, niin alkaa olla semmoinen olo, että me niinku uppoamme niihin. Että me ei niinku päästä eteenpäin ja me vaan valutaan niinku syvemmälle. Ja tuntuu, että me ei enää jakseta, että voimat menee sellaisessa tilanteessa. Itse asiassa psalmien kirjoittajat on kuvannut erinomaisella tavalla niinku tällaisia oloja. Psalmissa 69. Daavid sanoo tällä tavalla. Pelasta minut, Jumala. Vesi on noussut kaulaani saakka. Olen vajonnut pohjattomaan liejuun. Jalkani ei tavoita lujaa maata. Olen joutunut vetten syvyyksiin. Pyörre tempaa minut mukaansa. Minä olen väsynyt huutamaan. Kurkkuni on käheä. Silmäni hämärtyivät, kun odotin sinua, Jumala. Se on aivan mielettömän hyvä kuva siitä, että mitä tapahtuu, kun me olemme jonkun kivun tai vaikeuden tai mitä se onkaan sen keskellä, sen hädän keskellä. Ei ole niin kuin mitään pohjaa, mistä ponnistaa. Ja se on ihan oikeasti niin kuin kauhea tilanne, jos joutuu sellaiseen kohtaan, että ei voi ponnistaa. Mulla kävi 7-vuotiaana sillä tavalla, että kun me oltiin, mä hiihdin koulumatkoja silloin, oli muutaman kilometrin matka, ja kävi niin, että kun piti siirtyä semmoista pellolta tien ylitykseen, niin mä kaaduin siinä, ja siihen oli aurat heittänyt valtavasti lunta. Ja mä hukkasin toisen sauvani. Voitte ymmärtää pienen lapsen hätäännyksen, että miten mä ehdin kouluun ja kauheita, nyt mä myöhästyn ja niin edelleen. Mä pingoin niillä yhdellä sauvalla lykkiä hirveätä vauhtia kotiin ja sieltä löydettiin äidin kanssa äkkiä semmoiset lyhyet sauvat ja sitten mä tikutin niillä ja ehdin justiinsa. Mut tiedätkö mitä teki mun äitini? Hän lähti etsimään sitä mun sauvaani. Ja kuinka sitten kävikään? Hän ajatteli, että hän löytää sen paremmin, kun hän hyppää itse pois suksien päältä. Ja se lumi, hän luuli, että kun siihen on aurat heittänyt sitä lunta sieltä tieltä, että se on niin kuin vahvaa ja jotenkin se lumi on painunut. Eikö mitä? Äiti upposi sinne kainaloitaan myöten ja kertoi sitten jälkeenpäin, että se oli ihan kauheeta. Että ei ollut mitään mistä ponnistaa ja mistään. Sukset oli siellä jossain kauempana ja hän ei päässyt millään sieltä.
Ja hän vaan polki ja polki sitä lunta ja yritti päästä siellä. Ja sitten kun siellä tiellä meni autoja, se tie oli pikkasen siellä korkeammalla, kun se pelto oli siinä sitten ikään kuin sen tien alapuolella siinä. Ja sitten meni autoja ja äiti huiskuttaa sieltä, että hän tarvitsee apua. Niin tiedättekö, mitä ihmiset tekee sieltä autosta? Ne huiskuttaa takaisin äitille ja jatkaa matkaa. Ja äiti sanoi, että se oli ihan hirveä tilanne, kunnes sitten 1-2 löytyi joku sellainen risukon juurakko tai joku semmoinen risukko, joka oli jäänyt sinne, ja hän sai siitä ponnistettua itsensä eteenpäin. Ja mä ajattelen, että tämä on kuva myöskin niin kuin juuri siitä elämäntilanteessa, jossa me koetaan, että me upotaan nyt tähän kauhuun, tähän pelkoon, tähän epätoivoon, kaikkeen tähän. Ja Jumala sanoo, että tässä kohdassa on tärkeää muistaa, että kun sä huudat avuksi, niin minä tulen ja pelastan. Tänään mä haluaisin kysyä sulta sitä, että onko sun elämässäsi tällä hetkellä joku sellainen kohta, jossa sä koet, että sä oot upoksissa? Jossa jotenkin tuntuu, että nyt ei niinku omat voimat riitä ja ei tiedä mitä tekisi. Jos susta tuntuu tältä, niin mä haluan lukea sulle psalmista 40 alun. Hartaasti minä odotin Herraa, ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli huutoni. Hän veti minut ylös syvästä kuopasta, upottavasta liejusta. Hän nosti minut kalliolle, antoi lujan pohjan askelteni alle. Hän antoi suuhuni uuden virren, kiitoslaulun Jumalamme ylistykseksi. Tämä on se, mitä Jumala haluaa tehdä, kun hän sanoo, että minä pelastan sinut. Hän haluaa viedä sinut kalliolle. Näitä kalliokuvia muuten löytyy muistakin psalmeista, ja se on jännä, että miten siellä kallio on nimenomaan turvapaikka. Ja se on kuva siitä, että mun elämäni perustana, mun jotenkin sellaisena ponnistusvoimana, niin on jokin, mikä ei petä. Se on upea kuva siitä, että Jumala on kallio, johon me saadaan turvautua. Ja sitten vielä. Minä pelastan sinut ja sinä kunnioitat minua. Jumala on pyhä. Ja sitä hän kutsuu meitä muistamaan. Nymani Hannu lanseerasi joskus toiminnanjohtajakautenaan semmoisen hienon ajatuksen, miten jotenkin tässä Kansanraamattuseuran työssä, ja sitä on itse asiassa nyt, kun me juhlimme tätä juhlavuotta, niin sitä ajatusta on nyt hyvä muistaa myöskin. Se ajatus kuuluu näin, että annetaan Jumalan olla Jumala ja ihmisen olla ihminen. Musta tässä kiteytyy jotenkin hirveän ymmärrettävällä tavalla, mitä on se, että me kunnioitamme Jumalaa. Että me näemme sen, että kuka Jumala on. Hän on pyhä, kaikkivaltias, suvereeni, joka kuitenkin kaikesta huolimatta on tehnyt sen päätöksen, että hän rakastaa meitä. Se ihana Hosean kirjan kohta, jossa Jumala sanoo, että omasta tahdostani minä sinua rakastan. Hän on pyhä Jumala. Ja että meidän ei tule lähteä hänen paikalleen. Meidän paikkamme on ihmisen paikka. Ja se on äärettömän hyvä paikka. Koska se on paikka, jossa me olemme Jumalan rakkauden kohteena. Se on paikka, jossa me olemme hänen apunsa kohteena. Ja tämä on se viesti, mitä me ollaan Kansanraamattuseurassa haluttu näinä vuosikymmeninä kertoa. Armollisesta Jumalasta, joka haluaa omasta tahdostaan rakastaa ihmistä. Jeesuksesta, joka tuli ihmiseksi pelastaakseen meidät, sovittaakseen kaiken, mitä me olemme tehneet, jotta meillä olisi iankaikkinen elämä hänessä. Tämä on se armon evankeliumi, jota 75 vuoden ajan on kerrottu erilaisin keinoin, erilaisin sanoin, erilaisin sävelin, mutta se ydin on tässä. Mauri Tiilikainen sanoi aikanaan, musiikkitermillä kantus firmus, semmoinen niin kuin johtoajatus, semmoinen johtosävel siellä, että mikä se on. Ja se on juuri tämä, se evankeliumi. Sitä me haluamme viestittää
Ja voi ystävät, sille on tarvetta, että ihmiset kuulevat tänäkin päivänä sen, että on Jumala, joka sanoo, huuda minua avuksi hädän päivänä. Minä pelastan sinut ja sinä kunnioitat minua. Ystävät, me ollaan tässä järven rannalla ja etsimättä tulee mieleen se ajatus siitä, että Jeesus kutsui opetuslapsia, erityisesti Pietaria, ihmisten kalastajiksi. Tänä vuonna todellakin me vietetään Kansanraamattuseura 75-vuotisjuhlavuotta ja tätä kalastusta, ihmisten kalastusta on tehty siis jo vuosikymmeniä. Ja nyt mä haluan kutsua sinua mukaan tähän kalastustehtävään. Me kerätään nyt kolehti ja se on KRS:n 75-vuotisjuhlakolehti siksi, että edelleenkin kuuluu niitä huutoja, että me tarvitaan apua. Edelleen on niitä ihmisiä jossakin tuolla siellä, jotka etsivät ja kaipaavat sitä, että evankeliumi saisi koskettaa. He eivät edes välttämättä sitä tiedä itse, mutta niin se on. Ja sen tähden, ystävät, mä kutsun sua mukaan meidän rinnalle tukemaan sitä evankeliumistyötä, mitä me tehdään eri-ikäisten ihmisten parissa. Kiitos siitä, että olet tekemässä tätä työtä meidän kanssamme, meidän rinnallamme.